Kuule, Uuno. Kyllä se on nyt semmonen juttu, että kyllä meidän täytyy nyt heti ostaa televisio. Ja minkähän tähti? Olisihan se kiva tietää, mitä maailmalla tapahtuu. Ja katsoa sieltä jotakin hauskaa. Ai, hauskaa vai? Niin. Kuule, miehes Uno on niin hauska mies, että tähän perheeseen ei enempää hauskuutta tarvita, eikä mahtu. Sinä mielestäni olet monta kertaa sanonut, että minun hommia ei siis nauramatta kukaan katso. Se pitää kyllä paikkansa. Vaimo, jokos piettiruoka on valmis? Kuule, kun just vasta aloitan. Ai jaa, sinä vasta aloitat. Niin. No sitten tässä saattaa tulla hirveä kiire. Ai mikähän kiire? Jaa, sinä et tietä. No, ehkäpä tässä vaiheessa lienee paikallaan pieni tämmönen selventävä katsaus niin ihmisruumiin erilaisiin elintoimintoihin. Katsopas rakkaani, ihmisruumiiseen on asetettu tämmönen NS-sisäinen kello, joka sitten säätelee erilaisia elintoimintoja. Joillakin ihmisillä tämä kello heittää eli viiraa, mutta minulla se on hyvin tarkka. Tämä sisäinen kello, kun minulla määrää, että ruoka-aika on nyt, niin se tarkoittaa just nyt, eikä esimerkiksi 15 päivä. Tai silloin, kun rouvalle sattuu sopimaan. Ai, on sulla sellainen kello? On. Ja kun tällaista sisäistä kelloista on aivan mahdotonta yrittää rukata, tai ainakin se vaatii kirurgia. Minä en tunne lääketiedettä näitä osin aivan täydellisesti, mutta sen tietän, että tämmöinen kirurgin suorittama rukkausoperaatio, niin se tulee hyvin kalliiksi. Että paljon halvemmaksi tulee just se, että sinä vaan nouset hiukkaa aikaisemmin ja pyrit just täsmällisyyteen niin kuin näissä ruoka-ajoissa. Katsopas, täsmällisyys on justiin se hyvees, jota minä miehes on sinussa kolmanneksi eniten arvostan. Heti siis niin kuin just säärien ja rintojen jälkeen. Eikä Peppukaan kaukana perässä laahaa. Kuule sanakin vielä tästä aiheesta, niin... Päivää! Kuka siellä on? Ai niin, ihan unohtin, että insinööri Sörselsö tuli meille kylään. No mitä se Sörselsön tänne tuntee? No katsopa, Sörselsö on tavallaan niin kuin opintomatkalla, kun se haluaa tietää, että minkälaisella ihmetieteellä meillä nyt oikein ole. Niin, päivää. Terve! Päivää. Niin kuin tämä Uuno kuhtui katsomatta, minkälainen hänen ihmetietti oikein on. Niin kuin Sörselsö haluaa tietää, että minkälainen se tämmöinen ihmetietti on, kun minä olen ollut kovalla tietillä 2 kuukautta ja lihonnut 20 kiloa. Kyllä tässä jotain merkillistä on. Ja merkillisintä tässä on se, että tämä dieetti on lääkärin määräämä. Ja että sitä on pakko noudattaa. Niin just, ihan pakko. Muuten siitä voi olla karmeet seuraukset. Ja kyllähän lääkärit tietää, mitä ne tekee. Kauheeta! Nyt mun päähän jysähti ihan karmea ajatus. Ai niin, mikä? Ehkäpä asia onkin niin, että lääkäri ehkä vaan on hennonut kertoa mulle totuutta. Ehkäpä musta on joku kauhea pöhötauti. Siis sellainen hirveä sairaus, että ihminen vaan niinku pullistuu ihan silmissä. Ehkäpä asia on niin, että jos mä olis ollut tällä hirveällä lääkärimääräävällä tietillä, niin mä olisin lihonnut jo ainakin 100 kiloa tai 200 kiloa. Mutta tietin ansiosta on lihonnut vaan 20 kiloa. Ai kauheeta, niin sen täytyy olla. Läpä, Uuno. Ei semmoista pöhötautia ole olemassakaan. No ei sitä tiedä. Kun tuota Uunoa kattoo, sehän on lihonnut ihan muodottomaksi. Niin on. Ihan muodottomaksi. Nyt tiettiä on kovennettava. Äkkiä ruokaa. Mä oikein tunne, mitä mä alan koko ajan pullistua. Pane nyt vauhtia siihen tiettiruokan laittoon, hei. No, kyllä tässä ainakin puoli tuntia menee. Puoli tuntia.
viskiä, nopeasti. Ja iso. Ei mitään viskiä, vaan 2 kupillista kahvia. Minä tarvitsen nyt viskiä ja sillä siis. Ja minä sanon, että 2 kupillista kahvia. Laihempikin käy ja sillä siisti. Mennään nyt Hugo pöytään ja rauhoitutaan. Hyvä on. Olkoon sitten niin. Siis rouvalle 2 kuppia kahvia, laihempikin käy. Ja minulle tuplaviski. Korjaan 2 tuplaviskiä. Nopeasti, nyt on hätä. No, mutta mitä hemmettiä. Onks tää nyt muka dieettiateria? On. Niin kyllä tämä minustakin tuntuu käsittämättömältä, että tällä tavalla laihtuu. Mutta kun on lääkärin paperit, niin on. Niin. Ja minä olin itse mukana, kun lääkäri määräsi tämän dieetin. Mutta kertokaa nyt ihmeessä, että miten tällä sapuskalla voisi laihtua? Katsopas nyt, hyvä ystäväni Sörsensä. Minulla oli tässä pari kuukautta sitten niin kuin 2 kiloa ylipainoa. Minä olin sitä niin huolissani, kun se ei mennä millään lähteä pois. Päätin käyttää lääkärillä kysymässä neuvoa. No, lääkäri määräsi mulle valkoviini ja kananmunadieetin. Okei, mutta minä olin siitä niin huolissani siitä 2 kiloa ylipainosta, että minä päätin mennä vielä toisellekin lääkärille kysäisemään ja Eukkokin oli mukana. Niin olin. No, mitäpäs tämä toinen lääkäri määräsi? No hänpäs määräsi vihannes- ja hedelmädieetin, niin että saa vetää vihannesta ja hedelmää naamariin niin paljon kuin sielu sietää. Mutta nythän on niin, että siis tämä turhapurojen suku on ollut aina vuotesta 1300 lähtien siis hyvin allerginen justi kaikille heinille. Tulee semmoista kummallista näppylää ja pykäämää kaikesta, mikä on vähänkin vihreätä. No me päässä Eukon kanssa päätettiin lähteä käymään kysymään neuvoa vielä 3. lääkäriltä. Arvaatko mitä? 3. lääkäri määräsi Atkinsonin dieetin. Mikäs se on? No se on semmonen, että saa syötä kaikkea rasvaa niin paljon kuin haluaa, tai oikeastaan pitää syötä niin paljon kuin haluaa. Tai oikeastaan pitää syötä hyvin paljon, vaikka ei haluiskaan. Mitä rasvasempaa ruokaa, sen parempaa. Nyt varmaan ymmärtän, että mä voisulaankin tuossa läskin päällä. Joo, mä oon kuullutkin tästä Atkinsonin dietistä. Että niinku rasvan syöminen laihduttaa. Niin, paino putoaa ihan silmistä. Tai ainakin silmistä. Silmätkin ehkä laittuu niin, että silmäkuopissa ihan hörskyy, kun päältä vähän heikuttaa. Mutta yksi juttu mua kyllä kovasti ihmetyttää. Ja se on, mikäköhän se on? No kun tässä on kaikkia näitä diettiruokia, eikä vaan yhtä. No niin. Nyt tullaankin ehkä lääketieteen kaikkein salatuimmille alueille. Hyvä kysymys. Minäpä nimittäin, annas olla, menin vielä 4. lääkärille. Niin. Ja sanoin, että kun pian aukeaa uimarantakausi ja nyt pitäisi nopeasti laihtuttaa semmoiseksi aika slimmiksi. Niin mitäpä teki tämä 4. lääkäri? No? Hyvä kysymys. Hänpä sanoi ja määräsi nämä kaikki 3 diettiä yhtä aikaa. Sanoi, että ne kun syöt, niin sitten laihtut nopeasti. Niin, kyllähän se vaimostakin tuntuu ensin hyvin kummalliselta, mutta ne ovat niin ihmeelliset nämä ihmisruumiin molekyylit ja hydroplasmat ja kondensaattorit, että vain lääkäri voi tietää, mikä niinku todella nopeasti laihtuttaa. Mitä sitä tämmönen tavallinen Matti Meikäläinen mitään tietä? Niin, Meikäläinen vaan tottelee ja syö niitä mitä käsketään. No mutta hemmetti, eikö se tuu hirveän kalliiksi? Ei ollenkaan, eipä se kato kalliiksi tule ollenkaan. Katsopa, asia on niin, että kun lääkäri määrää lääkkeen, niin sairausvakuutus maksaa ne. Ettekö sairausvakuutus maksaa kaiken tämä? No totta kai, kun ne ovat lääkkeitä, katsopas. No minähän rupee heti tämmöiselle dietille. Kuule, mikä sen 4. lääkärin nimi olikaan? Minä menen suoraan sen vastaanotolle ja unohdan kaikki ne 3 muuta. Hetkinen. Tosiaankin, tuohan oli hyvä kysymys. Mikä? Niin, että mikä se 4. lääkärin nimi olikaan? Sen 4., joka määräsi nämä kaikki yhtä aikaa syötäväksi. Sitähän minä en nähnytkään. Uno kävi siellä yksin. Niin, minä kävin siellä yksin. Että missä se määräys oikein on? Siitähän se nimi selviää. No elä nyt turhaa. Sitä lähti hakemaan niin kaukata. No täällä. Ai, sinä löysit sen. Täällä se on. Lääkärin nimi, joka nämä 3 diettiä määräsi yhtä aikaa syötäväksi, niin on tämmöinen Hubert Mölkvist. Siis Hubert Mölkvist. Joo. Missä sinä, Uuno, tämän Hubert Mölkvistin tapasit? Kenet?
vastaan. Ja missä se vastaanotto on? Se on, Niin? ja se vastaanotto, se on Kalevan katun ja Eerikin katun kulmauksessa. Mitä? Nehän on samansuuntaiset kadut. Mitä? Niinpäs onkin. Kas sepäs ihmeellistä. Siis missä sinä tapasit tämän lääkärin? Minä nyt kerta kaikkiaan näillä aivoilla pysty tässä tilanteessa keskittymään, että missä minä tämän lääkärismiehen olen No hyvä. tavannut. Minä soitan ja kysyn numerotiedotuksesta, missä tämän lääkärin voi tavata. No mitäs turhaa keskellä päivää tohtorismiestä. Kannata häiritä. Henkissä selvittiin. Mikäs juttu tää nyt sitten oli? No ei se tajuu. Nyt Eukko sai varmaan selville koko jutun. Niin minkä jutun? No sen kato, kun se 4. lääkäri, se joka määräsi sen tietti määräyksen, että se lääkärin määräyksen, että pitää vetää kaikki 3 tiettiä yhtä aikaa, että laihtuu, niin se oli Härski Hartikainen. Täh? No niin. Oli se härski, kun keksi koko idea. Oli. No, olipas mainio juttu. Oishan se pitänyt arvata. No niin, kyllä. Nyt ei kyllä ole vissiin meikäläisellä pari viikkoa kotiin menemistä. No ei se mitään. Kun 2 kuukautta saa juhla-ateria 3 kertaa päivässä ja sairausvakuutuksen laskuun, niin kyllähän sitä muutaman yön jo liiterissä nukkuukin. Tuura-yhtymä. Vuoristoneuvos Tuuran yksityissihteeri Unelma leikkapuhelimessa. Oi herra pääministeri, hyvää päivää. Ei, vuoristoneuvos ei nyt valitettavasti juuri ole paikalla. Että missäkö on? Hän on juovuksissa. Niin. Kyllä, te kuulitte aivan oikein. Vuoristoneuvos on nyt juovuksissa. Niin ja sanoi olevansa jopa kuukauden verran. Niin. Kyllä. Niin, että jos pääministeri on ystäväni ja sanoo, jos nyt joku muukin sattuu kysymään, että missä se vuoristoneuvos on, niin sanoisitte, että hän on kännissä. Niin. Voi kiitoksia. Kuulemiin. No niin. Näinhän se oli tilaus. No ei ollut. Näin oli, kiitos. Ei varmana ollut. Ja nyt hörppäät kahvia ja kuuntelet. Kävikö meidän niin, että tupajumi ja homesieni tuhosivat kartanomme lattiat ja seinät? Kävikö näin? No mitä sitten? Minä kysyin, kävikö näin? No kävi. Ja nyt siellä on remontti, joka kestää monta kuukautta. Emmekä me voi asua siellä. Onko näin? Mitä sitten? Minä kysyin, onko näin? No on. Ja remontin ajaksi me muutamme Uunon ja tyttäremme luokse asumaan, kun he niin ystävällisesti tällaista mahdollisuutta meille tarjosivat. Minä olen kuule vuoristoneuvos Tuura ja Suomen rikkain mies. Ja voin asua minkälaisessa loistohotellissa haluan. Ja rahaa kun ei sillä lailla tuhlata. Ja ajattele, mitä tyttäremme Elisabeth sanoisi, jos me emme muuta heidän luokseen asumaan. Ja ajattele, miten hän loukkaantuisi. Mutta kun se Uuno, miten sitä törkyturpaa katsoo 2 sekuntia pitempään? Voi, kuule sinä et tiedä, miten onnellinen mies Uuno on, kun saa sukulaisia luokseen asumaan. Uuno on ihan kuin toinen mies ja odottaa meitä kiihkeästi. Kun järjetön mä oisin, on sulla paljon virkaa. Mä olen ain peään, modulaatio. Sulle kun järjetön mä oisin. No ei tuo laulu ainakaan kaikkia hurmaa. Ai, että on naapuri, etkä taas kateellinen, kun meillä on täällä niin ihanaa. Kuule,
Jaha, sinä Kotkala Hammaslärvänen. Tai jätkä ottaa aika pahasti pattiin, kun täällä sitä vaan serenaatia lauleskellaan ja käsikätensä istuskellaan ja rinsinakkia syötään. Avaappas jätkä vääntä parvekkeen ikkunaa. Tunnet minkälaiset aromit tästä rinsinnakeista ja sipuleista nousee. Metä jätkä ei edes vähän hajua nenäs, voit kuitenkaan valas muuta saa kuin lanttu ja rapaanveriä. Sillä tavalla. Nyt unohtui yksi tärkeä puhelu. Tuossa on puhelinkoppi. Minäpäs käyn soittamassa sieltä. Menet vaan puhelinkoppiin ja minä jään tänne vahtimaan, ette taas lähde ryyppäämään. Jaahas, ja sitten jatketaankin taas näitä kirjallisia hommia. Mitä nuo vihkot on? Panepa tässä vaan kirjanpitoa kuntoon ennen kuin appiukko ja anoppi saapuu. Mitä ihmeen kirjanpitoa? No kirjanpito. Katsopas, tähän vihkoon merkitään niinku menot ja tähän taas tulot. Siis niinku tepet ja kredit. Niin kuin huomaat, kaikki on kunnossa ja järjestyksessä. Kredit-vihko on täällä niinku ikkunan puolella. Ja näiden vihkojen paikkaa ei sitten saa vaihtaa, ettei mene kirjanpito sekaisin. Muista! Mutta monissa pankeissa on käynyt justiin sillä lailla, että siivoja oli vahingossa vienyt kreditkirjan niinku keittiön puolelle. No siinähän muuttuu niinku menot tuloiksi. Ja ennen kuin virhe huomattiin, niin kaikki oli myöhäistä. Firmat meni konkurssiin, kaikki. Kuule, mitä ihmeen tekemistä kirjanpidolla on äidin ja isän tänne tulemisen kanssa? Ai mitäkö? Voi hyönen aika, siinä sitä taas ollaan. Katsopas, miehes Uno ei jätä mitään muistinvaraa. No mitä ihmeen muistamista siinä mukaan on? No esimerkiksi vuokrat. Mitkä vuokrat? No ne vuokrat, mitkä appiukko maksaa asunnosta hyönen aika. Kun sinä olet käsittänyt asian ihan väärin. Äiti ja isä on täällä meidän vieraina. Ai vierainako? Niin. Hienoa, toi oli loistava ajatus, tota en tullut ajatelleista. No mikä nyt taas oli loistava ajatus? No todellakin tämä, kun sinä sanoit, että he on niinku meitä vieraina. Kato, tututhan voidaan päästä puoleen hintaan, mutta vieraalta on aina täysmaksu. Voitan nyt tajuta, että me ei oteta niiltä penniäkään rahaa. No tajuan. Sehän olisi ihan kauan, että me ruvettaisiin ottamaan sitä rahaa niiltä. Sehän pitää sopia alun perin niin, että ne antaa sitä rahaa meille. Sehän olisi ihan hirveetä, jos me joka kerta joututaan ottamalla ottamaan sitä. Ja sitä paitsi appiukkohan voisi alkaa panna hanttiin. Siinä voisi tulla vaikka ruujen vammoja, etenkin jos se appiukko käyttää nyrkkirautaa. Ai juu, täytyykin laittaa ylös. Ostaa nyrkkirauta. Kyllä tämä taas on toivotonta. Ei ole ollenkaan toivotonta. Mitä sä sanot? Kuule, jos tätäkin pisistä taas naiset oitais, niin tässä kävisi niin kuin Helsingin juhlaviikon. Ja nyt on kaikki talousasiat mies Uuno hallussa. Kun sinä vaan pität huolen, että sekoita niinku tepettiä ja kredittiä tällä keittiöpöytällä, niin kaikki asiat hoituu. Minä vanon, että näillä muutaman kuukauden tulolla me eletään kuule loppuelämämme hyvin leveästi. On sen verran hienot pissinsäkymät tässä nyt. Mutta missä ihmeessä ne oikein viipyy? Niin tähän piti tulla jo aikaa sitten. Tässä on kuule meikäläiselle vähän niin kuin joka sekunti aikas kallis. Aha, no niistä jäätiikistä heti kiinni. Ai, mistä kiinni? Älkääs pelleiltä, nouskaas ulos autosta. Minä kun en nouse, minä en ole mitään tehnyt. Te nousette, tai te itkette ja nousette. Onko tämä rouva rikoskumppani? Sillä ei ole mitään tekemistä. Mitäs tämä tarkoittaa? Mutta mitä te oikein pelleilette? Naama kiinni tai rouvakin lähtee mukaan laitokselle. Jaska, hoidat sinä tämä gangsteri. Laitokselle minä tuon auton perästä. No, mitenkäs minun käy? Mihinkäs minä nyt sitten Kyllä menen? te pääsette kävelen ihan minne vaan haluatte mennä. Olkaa kiitollinen, ettei pidätetty teitäkin.
Nyt ne vihdoinkin tulee. Kylläpä se kestikin. Kauheeta, kauheeta. No mitä nyt? Mä oon siis täysin jäässä ja varpaat ne on ihan tönkkönä. Mä joudun kävelemään ainakin 3 kilometriä tuossa pakkasessa näillä pikkukengillä. Missä isä on? Älä nyt kysele, vaan mene panemaan nyt lämmin kylpy päälle. Mä olen ihan jäässä. No mutta tuleeko isä? No tulee. Kaikesta päätellen siihen menee muutama vuosi. Mitä sä nyt höpiset? No mene nyt laittamaan se lämmin kylpymä. Apua! Milisi! Politsai! Kauheeta, kun mä säikähdin. Vai, säikähtit sinä? Minä sen vasta säikähtin, kun 100 kiloa läsätään suoraan naaman päälle. Siinä mennessä kuule henki loppuu. Kuule siis mitä tuli sanotuksi? Siis montako kiloa? Siis... Istukaa siihen. Me poliisit ollaankin nykyään niin nopeita ja valppoita, että rikoksen jäljet ovat lyhyet. Se varmasti tuli huomattua. Kyllä. Meillä nimittäin tuli puhelinsoitto, jossa eräs mies ilmoitti, että hänen autonsa varastettiin. Ja ilmoitettiin rekisterinumero. Ja se ei montaa sekuntia kestänyt, kun sitä oltiin kiikissä vai? Näin kävi. Nimi? Hugo Tuura. Ammatti? Vuoristoneuvos. No. Eipäs pelleillä. Mikä se olikaan se oikea nimi? Vuoristoneuvos Hugo Tuura. Eipäs pelleillä. Eikä nyt sentään Suomen rikkain mies vuoristoneuvos Tuura mitään autoja varastele. Ja sen nimi oli? Se on. Vai on? Saiskos paperit? Ei satu olemaan mukana. Vai ei satu olemaan mukana? No sitä minä tässä jo vähän arvelinkin. Viedään tää gangsteri yöksi pahnoille lepäämään. Eiköhän se nimikin tule mieleen. Vie pois. Ylös. Sinne päin. Siis missä isä on? Luultavasti vankilassa. Mitä? Niin. En minäkään enää ymmärrä yhtään mitään. Kun me oltiin ajamassa tähän, tänne näin päin, niin yhdet poliisit pidätti sen ja lähti viemään sitä kamarille. Kauheeta, siinä sitä ollaan. Ei olisi pitänyt antaa houkutella itseensä tämmöiseen gangsteriperheeseen. Vai gangsteri? Niin just. Nyt se Tuura on varmaan tehnyt jotain ihan kaameita. Oliko sillä vaatteet veressä? Oliko se murhannut jonkun? Älä sano! Mä en halua kuulla, älä sano! Monta kertaa kun se Tuura kattoo mua, niin sillä on just semmonen ihan tämmönen niinku joukkomurhaaja ilme silmissä. Joo, no nyt se on tapahtunut. Naama umpeen nyt, Uuno. Vai naama, niin. Ja vielä umpeen. Niin. Tätä mä oon kuule just aina pelännyt. Ensin laitetaan linnaa, sitten takavarikoitaan omaisuus ja siinä meni perintö. Siinä meikäläinen on taas aivan puilla paljon. Ai. Tämmönen on sitten painioloma. Ei soi puhelimet, eikä sihteeri mäkätä tekemättömistä töistä. Se pitäisi oikein laissa säätää, että jokaisen suurliikemiehen pitäisi olla vähintään 2 päivää viikossa sellissä. Ja tarpeeksi vartijoita, ettei kukaan pääse häiritsemään. No hyvä on. Kiitoksia ja kuulemiin. Minä palaan asiaan. Huhhuh, sentään. Kyllä tämä asia tässä alkaa selvitä. No, mitä se oikein oli? No, joku mies oli soittanut, että hänen autonsa on varastettu ja antanut isän auton rekisterinumeron. Siksi ne isän pidätti. No voi ku ihanaa. Joo, mä ajattelinkin, että kyllä tää tästä selviää. Oi hurja, sä et usko miten mua palelsi, kun ne poliisit pani mut sillä lailla kävelemään. No mitäs minä sanoin? Turhaa te naiset taas siis huolestuitte. Kyllähän me miehet aina asiat hoidetaan. Minä tässä ajattelinkin, että jos ei tämä asia muuten ala selvitä, niin minä menen ja sanon poliisimestarille suorat sanat. Hyvä, että et mennyt. Tällä tavoin isä ehkä pääsee joskus vielä vapaaksikin.
Mitä hemmettiä nyt taas? Anteeksi nyt kovin paljon, vuoristoneuvos Tuura, että me sillä tavalla erehdyttiin. Ai, mistä? No, kun me sillä tavalla teidät pidätettiin. Just, niinhän se pitää tehdäkin. Ottaa kiinni, kuulustella ja heittää tyrmää. Niin, mutta anteeksi nyt vaan vielä kerran, mutta kun me ei tiedetty, että te olette vuoristoneuvos Tuura. Ettekä tiedä vieläkään. Eihän minulla ole mitään papereita. Juu, mutta kun tyttärenne soitti ja selitti koko jutun. Mitä? Voihan tänne soitella kuka nainen hyvänsä ja selittää vaikka mitä. Kuinka te semmosia uskotte? Nyt minä en oikein ymmärrä. Te olette vapaa mies lähtemään. Vai sillä tavalla? Minä en ole ollenkaan vapaa lähtemään. Teidän on tehtävä tarkat tutkimukset. Otettava sormenjäljet ja tutkimusten aikana minua on pidettävä tyrmässä. Ja se velli riittää oikein hyvin. Tässä on tullutkin vähän lisää painoa. Niin, mutta kun ei tarvitse tehdä enää mitään tutkimuksia. Ja miksi ei? Ai senkö takia, että minä olen niin rikas mies? Kuulkaas, ei se varakkuus saa merkitä yhtään mitään. Kaikki kansalaiset ovat tasa-arvoisia lain edessä. No niin tietysti ovat. Jos minä olisin joku tavallinen taapertaja, niin varmasti pysyisin tyrmässä, eikö niin? No, tietysti silloin. No niin, ei mitään etuoikeuksia. Teidän on ehdottomasti selvitettävä, olenko minä vuoristoneuvos Tuura vai enkä. Ei se kuulkaas riitä, että joku soittaja selittää, onko auto minun vai onko se varastettu. Minä vaadin ehdotonta tasa-arvoisuutta, että kaikkia kansalaisia on kohdeltava samanarvoisesti, joten minä vaadin päästä tyrmään ja sillä siisti. No, onhan tämä nyt merkillistä. Minä sanon vaan, että teette ankaran virkavirheen, jos nyt laskette minut lähtemään täältä vapaasti jonkun akaan puhelinsoiton takia. No tietysti onhan se toisaalta niinkin, mutta jos... No on! Ja minä vaadin tyrmää heti, eikä saa häiritä ennen aamua. Näin tehdään. Heitetäänpäs tämä gangsteri takaisin tyrmään. Ja mielellä ei sitten herätetä ennen 9. Ei tietenkään. Kyllä 10:kin asti saa nukkua. Tuodaankos jotain erityistä aamiaista? Ei mitään kuin korppuja ja velliä. Hyvää yötä. Tälle rouva Tuura päivää. Missähän se minun mieheni oikein viipyy, kun ei vieläkään tullut kotiin? Mitä ongelmia? Niin. Jaha. No mutta voittehan te nyt minulle kertoa, mitä ongelmia? Niin. No tämähän nyt on merkillistä. On varmasti parasta, että minä tulen sinne itse. Kyllä tulen. No eihän se nyt mitenkään sovi, että se viaton mies siellä sellissä viruu. Uskokaa nyt, että minä lähden sinne aivan heti. Näkemiin. No mitä se sanoi? No se sanoi, että tämä on eräs rikoshistorian omituisin ongelma. Ja sitten se sanoi vielä, että ei tässä mitään naisia tarvita. Ai, ei tarvita. Siinä tapauksessa me lähdemme heti selvittämään tämän asian. Älkää menkö! Siellä voi ottaa kauhea näky. No mikä kauhea näky? No ettekö te nyt taju, minkä takia sinne ei haluta omaisia? No ei me kyllä tajuta yhtään mitään. Niin se on, niin sen täytyy olla, niin se juttu on. Mitä? Istukaa nyt tähän sohvalle ihan kaikessa rauhassa, minä selitän. Istukaa nyt. Se on paljon helpompi pyörtyä, kun on valmiiksi istuvalla. Oh. No johan nyt on. No on. Kas näin. Nosta tuonne jalat pöytälle. Näin. Otatte siinä nyt oikein rennon asennon. Minä haen teille vettä. Mitä vettä? Ei muajan ota. Kylmä vesi rauhoittaa. Otatte heti vettä tästä kannusta, jos teitä alkaa vähänkin pyörryttämään. No mikä tässä pyörryttäisi? No se karmea totuus. Minä nimittäin epäilen. Ei. Minä tiedän. Ne kituttaa sitä. Siis kiduttaa? Niin, hän aina tekee, vaikka ei sitä puhuta. Se näin on. Ne yrittää pakottaa sen tunnustamaan ja sen takia ne ei tahto sinne mitään sukulaisia kirkomaan kauhusta. No mitä se pitäisi tunnustaa? Eihän se ole mitään tehnyt. Sehän on täysin viaton. No siinähän se justi on. Sehän tässä kaikkein kamalinta onkin.
Siis mikä niin? No, jos jotain olisi tehnyt, niin sitä rupeekin varmaan tunnustamaan aika äkkiä, kun ruvetaan tunkemaan tikkuja kynsien alle ja polttamaan kuumilla rautoilla silmiä ja muita elimistöjä. Mutta jos ihminen on täysin viaton, niin sitä joututaan ehkä kuulustelemaan ja kituttamaan kuukaus tolkulla ennen kuin se mitään tunnustaa. Tuo on taas nyt ihan älytöntä. On vai? Näinhän justiin maailmassa tehtää. Siis näissä poliisivaltioissa just kitutetaan viattomia ihmisiä niin kauan, että ne saataan tunnustamaan ja sitten ne voidaan ampua. Ja näin tässäkin tapauksessa ilmeisesti on justi paha pelkään käymässä. Voi kamalaa. No joo, on taas jutut. Niin kuin te ette ole lukenut lehtistä, mitä nämä uhrit aina kertoo. Viattomia ihmisressoja kitutetaan henkihieveriin. Ja nyt rikas appiukkoni on kokemassa saman kohtalon. Nyt se vaimo on tulossa tänne. Ettei vaan koko skandaali paljastuisi. Ei paljastu. Nyt me mennään, otetaan se kiinni ja kannetaan ulos. No miten me se voidaan tehdä, kun se kuitenkin koko matkan potkii ja panee hanttiin? Nyt minä tiedän. Minä sain juuri nyt loistavan aatteen. Niinhän sinun pitääkin saada, kun olet komissaari, mutta kun kiinni pitää käydä, niin kyllä silloin on meikäläinen paikalla. Mennään! Hei, mietitään nyt vähän. Sehän herättää todella kiusallista huomiota poliisilaitoksen käytävillä, kun me raahataan potkivaa ja tappelevaa tuuraa. Miten me selitetään muille, mitä me ollaan tekemässä? Sen minä juuri keksin. Mennään. Minä selitän matkalla. Jaha. Mites täällä menee? Kiitos kysymästä. Lämmintä on ja rauhallista. Ja ruokaa on riittävän vähän ja tarpeeksi vähän kalorista, niin että tässä laihtuu melko mukavasti. Meidän että parin kuukauden päästä minä olen aika rauhallinen ja erittäin hoikka ihminen. Ja stressi on tipotiessään, kun puhelimet eivät soi. Niin että minä voin paremmin kuin pitkiin aikoihin. Että minulla menee hyvin. Mutta ei mene kauan. Sitä lähdettiin nyt. Ja kelpoi. Ja minä lähden mihinkään. Minä lyön heti. Tehkää mitä tahdotte, mutta minä saan 2 kuukautta linnaa poliisin vastustamista. Ja kun ette saa, voit jätä ulos. No mikäs hemmetti tässä on menossa? No kun tämä mies meinasi juuri karata sellistä, mutta me ehdimme viime hetkellä napata sen kiinni. Me olemme viemässä sitä turvallisempaa selliin. No minä en ainakaan ole meinannut karata. Päinvastoin. Aivan. Kukapa sitä nyt karata haluaisi? No niin, en ainakaan minä. No niinpä niin. Hyvin toimittu, Kupiainen. Viekää se nyt selliä ja katsokaa, että se pysyy siellä. Kyllä. Kato, tuolla isä on. Hyvänen aika. Mitä se siellä oikein huitoo? Päästäkää sisään! Ovi auki! Kuuletteko? Minä sanon viimeisen kerran, että avatkaa ovi! Tai tämä ei jää tähän! Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Mitä ihmettä sä täällä oikein huudat ja melskaat? Katsokaa te poliiseja! Ne irvistelevät minulle! Eihän ne mitään irvistele. Nehän näyttää olevan siellä niin kohtelijan näköisinä. Äsken kyllä irvistelivät. Mitä sä nyt oikein höpiset? No katsokaa itse. Ovi on lukossa eikä ne päästä minua sisälle. No eihän sinun pitänyt päästäkään sisälle, vaan ulos. Ja sinä olet nyt ulkona. Niin. Etkö sä nyt ole hirvittävän onnellinen, että tämä katastrofi päättyi näin hyvin? Ja nyt lähdetään kotiin. Hyvää kotimatkaa, vuoristoneuvos Tuura! Päivää, herra pääministeri. Täällä on vuoristoneuvos Tuuran yksityissihteeri Unelma Säleikkö. Niin, minä rupesin tässä vaan ilmoittelemaan, että kyllä te varmaan ihan kohta saatte yhteyttä vuoristoneuvokseen. Niin, ne nimittäin soittivat poliisilaitokselta, että hän on nyt karannut sieltä. Vankilasta, niin. Niin, kyllä se osoittaa aikamoista yritteliäisyyttä ja luonteenlujuutta. Sitähän liike-elämässä vaaditaan. Kiitoksia. Kuulemiin, herra pääministeri. Kuulemiin.
Otetaanpas siitä nyt munkkikahvit tämän juhlan kunniaksi. Nyt te varmaan tiedätte, minkä takia minä olen komisario. Sen takia, kun minulla on tätä älliä. Tämä oli varmasti rikoshistorian omalaatuisin ongelma, mutta minä selvitin sen hienosti. Enkö selvittänytkin? Täytyy myöntää, että en olisi ikinä noin hyvää ratkaisua keksinyt. Ja minä en olisi edes yrittänyt, mutta toisaalta minulla on niin mahtavat voimat, että Tuura ei siinä paljon kiemurrellut. Vai mitä? Se lensi ulos koholla kuin leppäkeihäs. Vai mitä? Totta. Kupiainen. Mitäs tämä pelleily oikein on? Nyt en ymmärrä. Kun minä menen kioskille ostamaan tupakkia, niin siellä tämä gangsteri kävelee vastaan täysin vapaana. Ai, mikä gangsteri? No tämä gangsteri. Miten te selitätte tämän? Ei ole totta. No niin, taas vielä tavattiin. Kupiainen, mitenkä te selitätte sen, että tämä vanki pääsee karkuun 3 mieheltä? Jos minä selitän sen, niin te ette kuitenkaan usko. Kuulkaa se, upseeri Kupiainen. Jos te aiotte edelleenkin olla komisario, niin pitäkää huolta, että tämä vanki ei enää karkaa. No niin, eiköhän mennä sinne sellin puolelle. Kun pitäisi päästä vähitellen pitkälleen huilaamaan. Kun on ollut sen verran vilkasta viime aikoina. Kyllä täytyy kuule Kupiainen sanoa, että tosi näppärästi hoisit tämän rikoshistorian suurimman ongelman. Just. Läskiks meni. Ei kun aloitetaan alusta. Uuno! Ylös! Mitä? Missä appiukko on? Oi, on tämä taas päivien päivä. Kerta kaikkiaan käsittämätön juttu. Missä appiukko Tuura on? Missä on Tuura? Tässä tulee vuokra ja muita tappioita joka tunti, jos ei se vieraalla ilmestyä. No poliisi pidätti sen uudestaan. Niin. Vaikka me kuinka ruvettiin kirkumaan ja potkimaan, ne vei sen mennessään. Ja jättivät meidät taas siihen kadulle seisomaan. Niin, että mitä ihmettä se oikein on tehnyt? Mitä minä sanoin? No mitä sinä sanoit? No sitä minä sanoin, että miten ihmeessä mä oon antanut houkutella itteni tämmöiseen gangsteriperheeseen. Kuule! Vielä sana tuosta aiheesta, niin sä olet isän kanssa samassa sellissä. Makso mitä makso? Mitä on Tuura taas sellissä? Ilmeisesti. Ja sitä kun on linnassa, niin sitä on linnassa. Ja vaikka olisi minkälaiset kokoukset, niin sinne kun ei pääse, niin ei pääse. Ja tällä minulla ei ole tuosta vatsahaavastakaan enää kohta minkäänlaista tietoa. Tuntuu, että tämä on elämäni onnellisin päivä. Hetkinen. Miten se olikaan? Hetkinen. No niin, se pääministerin palaveri, se meinasi unohtua. Sinne on pakko päästä. Hei, vartija! Vartija tänne! Äkkiä! Vartija tänne! Hei! No, mitäs täällä huudellaan? Kuulkaas, konstaapeli, kun asia nyt niin, että minä olen päättänyt lähteä tätä heti. Noin vaan ihan yhtäkkiä päätitte lähteä pois täältä linnasta vai? Aivan hyvä, että ymmärsit. Alunperinhän minä kyllä ajattelin olla täällä viikon, tai kenties ehkä kuukaudenkin. Mutta kun on näitä kaiken näköisiä kokouksia ja muuta tärkeää, niin pakkohan se on lähteä. Pakkohan se on, kun on niitä tärkeitä kokouksia. Pääministerin tapaaminen, se on kyllä vähän niin kuin pakollista. Joo, se on selvää se. Ja olikos vielä mitään muuta pientä sydämellä? No ei, siinä oli kyllä kaikki tärkeämmät. Että minä olisin nyt sitten lähtenyt. No, voihan nepit ja nepparit paremmin sanoa. Jaska, hei, tuus tänne. No mitäs? Tiedätkö mitä toi kaveri äsken kertoili mulle? No, kun se haluaisi välttämättä vapaaehtoisesti lähteä pois tuosta linnasta. Tapaamaan pääministeriä. Ettekö te tajua, että minä olen vapaa mies lähtevä? Ja jos minä suoraan sanon, niin me ei tajuta. Hakekaa tänne se komisario Kupiainen ja ne 2 muuta poliisia. Ne kyllä selvittävät teille tämän tilanteen. Että Kupiainen. Ja olikos ne 2 muuta poliisia niin Huttunen ja Koistinen? No en minä nyt nimiä tiedä, mutta hakekaa ne tänne. Voi kun se on ihan mahdotonta.
Miten niin? No kun ne ottivat just äsken lopputili. Olivat saaneet kuulemma tarpeeksi näistä hommista ja rupesivat ikkunanpesijöksi. Muuten tässähän on niiden käyntikortti niin, että ikkunanpesua voi tilata mihin vuorokauden aikaan tahansa. Osoite löytyy tästä. Mitä helkutti? Mitä varten ne lopputilin ottivat? Niin on tultava tänne päästämään minut ulos täältä. Ne olivat törmänneet rikoshistorian suurempaan ongelmaan. Ja päättivät lopettaa nämä hommat niin, että pistäkää päätä vaan tyynyyn ja good night. Hei hei! Seis takaisin! Hakekaa se poliisijohtaja tänne ja heti! Ja äkkiä! Minä haluan täältä pois heti! Kaikenlaisia sekapoltsia niitä näissäkin sellissä pyörii. Ei olisi tuostakaan tiennyt, että on ihan sekapoltti. Vaikutti niin siistiltä mieheltä. Mistä hän lienee nosti vaatteetkin varasta? Komisario Hurjanpää puhelimessa. Tällä rouva Tuura. Nyt te kuulkaa kyllä viimeisen virheen teitte. Aivan, niinhän se on, kun lehtiä lukee. Eihän poliisi mitään muuta teekään kuin virheitä, mutta sitten kun tulee hätä käteen, niin kyllä ollaan heti poliisia apuun kirkumassa. Että on se vaan niin ihmeellinen ammatti tämä. No olkoon vaan. Oi, mun sydämeni sykkii ihan kummallisesti, ettekö te nyt voi yhdistää sitä puhelua hänelle? Jaa, muuten hänet tuodaankin aivan kohta tänne kuulusteltavaksi. Soittakaapa parin tunnin kuluttua uudelleen, niin sitten me poliisit otamme tästä asiasta selvän ja kuulette sitten mikä on tilanne. Kuulemin. Tämä on kyllä ihan käsittämätön. No, miten tämä nyt tällaista voi olla? Nyt ne aikovat puristaa isästä totuuden irti. Millä tavalla puristaa? No kurkusta hyönen aika. Minä olen nähnyt TV:ssä. Ne panee ensin pyyhelinan kaulalle, ettei jää mustelmia, ja sitten ne puristaa. Ja kun ilmat meinaa kokonaan loppua, niin vähän hellitetään ja taas puristetaan. Kyllä siinä sillä lailla miestä totuus irtoaa. Mitä sä taas höpiset, Uuno? Jos isä kerran kertoo totuuden, niin minkä vuoksi sitä pitää puristella? Niin. No eikö sä nyt ymmärrä? Sehän voi kertoa ihan mitä se lystää. Katsopa, ei tämmöisiä kitutusmenetelmiä turhan tähten kehitelty maailmassa. Kautta maailman historiaa on kehitelty parempia ja parempia kitutusmenetelmiä. Ja sitä alkaa kummasti kuule, kun sukkapoikkoa esimerkiksi aletaan tunkea maksa läpi. Noin. Ja sitten aina välillä vähän ketkautetaan, niin mieleen alkaa kummasti pelkästään sellaisia asioita, mitkä ei mieleen muuten tulisi ollenkaan. Niin kuin esimerkiksi just tämä totuus. Niin silloin poliisi tajuaa, että juu, totta se puhuu. Kato, ei poliisi voi jättää mitään sattumanvaraa. Ja pari viikon päästä, kun kitutuksen jäljet on arpeutunut, niin kukaan ei enää muista koko asiaa. Vai niin? Onkohan se isä? Onkohan se isä? No äkkiä romahti, jos se nyt jo tulee. Sörsson! No päivä. Sörsson, terve! Hei, mitä, oot sä töissä taas? No joo, mutta eipä olisi pitänyt näköjään olla. Miten niin ei olisi pitänyt olla? No kun eukko suuttu heti. No miten se eukko siitä suuttu? No sehän tässä niin älytöntä just onkin. No käydäänpäs peremmälle. Huolia tässä on meilläkin. No huolia, joo. Minä kun luulin, että kun mä pääsen töihin, niin huolet loppuu siihen, mutta nyt ne vasta alkotaan. No hyvänen aika. Meillä on käymässä harvinainen vieras insinööri Sörsson ja tässä sitä vaan kuulumisia jaaritellaan kuivin suin. Anteeksi nyt vaan insinööri Sörsson, ettei heti tajuttu panna parasta pöytää. No niin naiset, nytpäs kuppeja pöytään ja pannua kiehumaan, että vieras viihtyy. Ja heti kuulustelun alkuun minä haluankin sanoa teille, että vaikka te olette vuoristoneuvos ja Suomen rikkain mies, niin se ei tule antamaan teille minkäänlaisia etuoikeuksia. Painakaa mieleen, että kaikki ovat samanarvoisia lain edessä. Ihanko totta? Ehdottomasti. Sitä kuulkaas monet rikkaat luulee, että tästä ollaan niin kuin parempia ihmisiä. Ja he voivat tehdä mitä tahansa. Mutta painakaa mieleen, että se ei onnistu. Samasta rikoksesta tulee täsmälleen sama rangaistus, oli kyseessä vuoristoneuvos tai pelkkä rahaton neljänä. Tuo oli sitten hauska kuulla. Ne edelliset poliisit meinas heittää minut väkisin vankilasta ulos. Sinne saa oikein nyrkit veressä tapella, saadakseen itselleen oikeutta. Että mitä oikeutta? No siis istua vankilassa. Minä sanoin niille, kuulkaa, ihan samat sanat kuin ne tuossa äsken. Että vaikka minä olen vuoristoneuvos ja raha on,
niin sillä ei saa saada minkäänlaisia etuoikeuksia. Lain pitää olla tasapuolinen kaikille. Mutta eihän ne meinannut sitä uskoa. Suoraan sanoen, teidän jutuissanne ei ole päätä eikä häntää. Vai ei ole? No ei. Minä alan ymmärtää noita poliiseja, jotka yrittävät kantaa teidät väkisin täältä ulos. Vai sillä tavalla? Minä sanon teille suoraan, että tämä poliisilaitos on pelkkä mätäpais. Täällä ei rikollisilla ole minkäänlaisia oikeuksia. Ja ei ole. Kuulkaa, ei me tänne meidän selleihin voida majoittaa kaiken maailman hulluja. Täällä on muutenkin tarpeeksi tungosta. Siis, olenko minä hullu? No kun täällä ei ole muita kuulemassa, niin olette. Täyskahjo, sekapollan. Teidät pannaan vaikka rautoihin ja viedään kotiin. Vaimoni saa tulla hakemaan teidät sillä ehdolla, että pitää teidät kotona 2 viikkoa. Konstaapeli, tänne heti! No toivottavasti se insinööri Sörselsson nyt viihtyy ja otetaanpa siitä vielä 4. torttua muutama pala. Kyllä viihtyy. Sörselsson sanoi, että teillä on jotakin huolia. No on, kun minä sain noita töitä. No mikäs huolenaihe se on? Eikö se ole pikemminkin niin kuin päinvastoin? No niinhän sitä luulisi. Mutta eukko suuttu niin pirusti, kun mä menin töihin. Ai siitäkö suuttu? Suuttu. Miksi se teidän vaimonne siitä suuttui? No kun minä olin 3 kuukautta työttömänä, niin sinä aikana me laiduttiin molemmat, vaimo ja minä, 15 kiloa. Ja vaimon pitäisi kuulemma laiduttaa vielä 20 kiloa. Ja sitten se rupesi mäkättää, että jos minä menen töihin, niin siihen loppui laiduttaminen ja hän rupeaa taas liomaan. Vai sillä lailla? Niin. Ja se rupesi mäkättämään, että nyt kun on laiduttamisen alkuun päästy, niin nyt ei lopeteta. Ja se ajoi mut pois kotoa. Ja sitten sinne ei ole menemistä niin kauan kuin mä oon töissä. No aikooko se nyt jättää työnsä? No ei missään tapauksessa, kun tuli tehtyä 2 vuoden sopimus. Ahaa, eikö vaimo sitten päästä kotiin? No ei, ennen kuin se on laihtunut 20 kiloa. Hyvänen aika. Käsitelläänkö mä nyt oikein? Tarkoitatko, että sulla ei ole kotia? Ei oo. No tuu meille asumaan. Uno! Anteeksi, onko rouvalla mahdollisesti jotain asiaa? No kyllä on mahdollisesti. Eihän se nyt mitenkään käy, että Sörselsson muuttaa meille asumaan. Ei vai? Ei. Pieni hetki, otetaan pieni. Malta pieni hetki. Minä näytän nyt. Asia on hyvin yksinkertainen. Päästään epätietoisuudesta. Tämähän on tämä avioehto, niin kuin hyvin tiedät jo, ja sivulla 15. Muistaakseni kyllä. Sivu 15 otsikolla Perheenpää velvollisuudet ja oikeudet. Perheenpää on mies ja tässä perheessä hänen nimensä on johtaja Uuno Turhapuro. Koska naisen aivot ovat kevyemmät, hän keskittyköön vaan rutiininomaisiin taloustehtäviin ja niihin tehtäviin, jotka hänen miehensä, tässä tapauksessa justiin tämä kyseenomainen Uuno Turhapuro, hänelle osoittaa. Työ tehtäköön hiljaa ja nurisematin. Kaikki perhettä koskevat päätökset tekee mies, tässä tapauksessa johtaja Uuno Turhapuro. Että tuliko mahdollisesti selväksi? Ei tullut. Kyllä se varmasti niin on, jos se oikein tuossa avioehdossa seisoo. Ja eikö siellä ole sinun nimikirjoituksesi alla? No Anopi On. Mutta enhän mä ole ikinä lukenut lävitse noin älytöntä paperia. Kyllä pitäisi lukea kaikki paperit läpi. Niin kuin insinööri Sörselsson varmasti huomasi, meidän perheessä on kaikki paperilla. Sen takia meillä ei synty koskaan minkäännäköistä riitaa. Ja tästä johtuen minä viihtyn päivisinkin niin hyvin kotona, ettei kaipaa töitä. No niin, ja nyt tämä perheenpää sitten äänestää siitä, muuttaako insinööri Sörselsson meille asumaan vai ei. Äänestys suoritetaan kättä nostamalla. Olkaa hyvä. Jaha. Jaa-ääniä. Näköjään annettiin 100% enemmän kuin ei-ääniä. Että onneksi olkoon ja tervetuloa meille asumaan insinööri Sörselsson. Ja päivää, herra pääministeri. Täällä puhuu taas vuoristoneuvos Tuuran sihteeri. Niin, me kyllä jo sovimme siitä palaverista vuoristoneuvoksen kanssa, mutta nyt on tässä tullut pieni mutka matkaan. Poliisilaitokselta nimittäin soitettiin ja sanottiin, että vuoristoneuvos
alkaa olla täysin sekapolla. Kuulkaa nyt, herra komissaario. No, teidän jutut, nehän on ihan naurettavia. No, niissähän ei ole mitään järkeä. Nyt on niin, että rouva Tuura ja minä tullaan sinne heti ja selvitetään tämä asia. Näkemiin. Tämä juttuhan menee aivan älyttömäksi. Nyt ne haluaa viedä isän väkisin mielentilatutkimukseen. Oi kauheeta. Joo, mutta me lähdetään nyt kyllä heti sinne. No hei. Täällä on taas vuoristoneuvos Tuuran sihteeri. Niin. Voi nyt minulla on sikäli iloisia uutisia, että vuoristoneuvos ei olekaan ihan täyskahjo. Ei. Hänellä on vaan joku tauti. Niin. Hetkinen, mikä sen taudin nimi oli? Cornium secalius bollus. Päivää. Komisario Hurjanpää. Heitä kaivataan. Oletteko te nyt sitten komisario Hurjanpää? Niin, kyllä, minä olen. Kuka mitä tämä peli nyt oikein on? Niin minä suoraan sanon, että täällä yläpäässä on kyllä aikamoista ongelmaa. Siis mitä? Yritättekö kuulkaa sanoa, että hän on jotenkin hullu vai mitä? No jos te kerran olette sitä mieltä, niin täytyy sanoa, että läheltä liippaa. Olkaa hyvä, istukaa. Hyvinkin lähellä. Kuulkaa, tuo on jo kunnianloukkaus. Tsot. En minä sanonut häntä hulluksi, vaan tämä rouva tässä. Jaa, mutta te myönsitte kuitenkin. Katsokaapas, hänen juttuunsa olivat sitä luokkaa, että meidän piti passittaa hänet alustavaan mielentilatutkimukseen. Ja jos saa käyttää noin vertausta, niin kyllä mittarit näyttivät aika pahasti punaista. Vai niin? Kyllä. Häntä tutkinut psykiatri totesikin, että hän ei ole vielä eläessään kuullut yhtä älyttömiä juttuja. No eipä olisi uskonut. No mitä nyt sitten on tehtävä? Ei muuta kuin hoitoon. Ja nopeasti. No eikö sitä voisi hoitaa kotona? No se voi olla hieman vaikeata. Hän on osoittautunut äärettömän väkivaltaiseksi. Hän luultavasti rusikoi 3 konstaapelia siihen kuntoon, että nämä pyysivät välittömästi lopputili. Kuulkaas nyt, ei vuoristoneuvos ole tippaakaan väkivaltainen. Ei niin. Ja vaikka onkin, niin kyllä me pystytään pitämään se kurissa. Sitten on vielä sellainen seikka, että hän on Suomen rikkain mies. Ja sitä paitsi vuoristoneuvos ja täysin kaheli. Niin on vaara, että hänen hulluudestaan leviää ikäviä juoruja. Sen vuoksi tälle sairaudelle pitäisi keksiä jokin tieteellinen nimi. Se on kyllä hyvä idea, kun hän sentään on niin kuuluisa. Ja mikähän se nimi olisi? No meidän psykiatrimme ehdotti sellaista latinalaisperäistä sanaa kuin cornium secalius bollius. Tuo kuulostaa kyllä oikein hyvältä. Ei sitten tieto leviä liikemiespiireissä. Juuri sitä me haluamme välttää tässä erikoistapauksessa. Psykiatrimme siis vierailee teillä kerran päivässä. Se sopii. No niin, lähtekää hakemaan vuoristoneuvosta. Tätä tietä, rouvat. Muuten, hänelle pitää puhua hyvin lempeästi, ettei pää leviä kokonaan. Sehän on selvä. Tätä tietä. Hienoa! Hienoa! Mitä? Totta kai täällä on kaikki kunnossa ja valmiina. Tervetuloa tänne vaan mahdollisimman nopeasti. Kyllä tää otottaminen on jo kalliiksi käynytkin. No täällä sinua otottaa sinun oma kihkeä miehes Uuno. Hei rakkaimpani, hei. Lopultakin. Mikäs se nyt noin innostuttaa? Katsopas ystäväiseni, nyt alkaa tulla fyrkkaa, eli niin sanottua rahaa. Ai mistä? Jaa, sinäpä et vielä tietäkään ystäväiseni. Katsopas kun tupa jumi. Onko se juni vai jumi? Jumi. Tupa jumi on tämmönen homesieni. Niin tuhosi tän appiukkoni vuoristoneuvos Tuuran tän kartanon tysti. Ja siellä alkaa valtaisat remontit. Nyt ei voi asua siellä enää kuukausitolkulla. Niin ne muuttaa tänne meille asumaan. Tännekö? Niin? Mitä hemmettiä? No tännepä tietysti. Rakkaan tyttärensä, rakkaan lävipoikansa luo. No nyt minä alan ymmärtää. Sitäkös nämä hienot huonekalut on tällä puolella? Juu, ne tuotiin jo ajat sitten, ne pantiin tänne. Tää on, katsopas, niinku niitten olohuone, tämä. Ahaa. Joo. No mutta missäs ne nukkuu? Täällä.
Täällä on niiden makuuhuone. Hetkinen. Kattoppa minkä löysi. Siis fraki? Niin. Lainataan sitä vähän appiukalta. No mihin tätä tarvitaan? Se on niinku sua varten. No mutta mihin minä sitä tarvitsen? No totta kai, kun Suomen rikkain mies, vuoristoneuvos Tuura tulee tänne asumaan, niin tarvitseehan sitä hovimestari olla hyvänä aika. Vedä vaan rakki päälle nyt äkkiä, nyt on kiire. Älä hemmetissä. Kyllä, kyllä. Kato, mitä parempi palvelu, sen korkeampi vuokra. Niin se on hotelleissakin. No nyt ne tulee, nyt ne tulee. Tullaan. Ne tulee vihdoinkin. Tullaan. Hetki vaan. Tervetuloa. On teitä otettukin. On se ihana tappi, kun suostu tulee tämmöisen matalaan majaan. Ja tässä oli Sanomille kukkasia. Voi Uuno, kun sinä olet ystävällinen. No mitä minä sanoin, Hugo? Me ollaan kovin tervetulleita. Totta kai. Otetaan palttoota pois. Saan vielä itse. No ei missään tapauksessa. Totta kai me otetaan palttoa pois. Noi. Kiitos. No. Ja tässä olisi sitten tämä. No mikä tämä on? Se on narikkalappu. No mikä hiton narikkalappu? No kyllä kai sinä isä nyt tiedät mikä narikkalappu on. No kai mä nyt sen tiedän, että näitä tarvitaan hotelleissa ja ravintoloissa. Mutta mitä tekemistä sillä on täällä? No täälläkin talo vastaa asiakkaiden vaatteista. Ei ole mitään pelkoa, että varkaat veisi siis palttoon. Niitä vahtitaan täällä yötä päivää. Niitä tästä vahtinnasta olisin ihan tommosen muotollisia 2 markkaa velottanut mielelläni. Mitä? Onko täällä naulakko maksu? Ei, naulakot on ilmaisia, mutta vahtinasta pitäisi ottaa tosiaan tommonen muotollinen 2 markkaa. Johan nyt on hemmetti. Älä nyt hiily, Hugo. Jos Uuno kerran vastaa, että sitä ei varasteta, niin kyllähän nyt tommoista 6 tonnin palttoosta kannattaa 2 markkaa maksaa. No kyllä, okei, minähän ymmärrän tietenkin, ettei noin rikkalla miehellä ole niin pientä rahaa taskussa, mutta ei se mitään, pannaan piikkiin. Pelotetaan sitten vaikka vasta 10 markkaa erissä, ettei tarvitse koko ajan taskuja kopeloita. Kyllä tämä on sikamaista, Uuno. Että sinä jo eteisessä ryhdyt rahastamaan. Tätä minä pelkäsin. No ei tässä mitään pelättävää ole. Päinvastoin Uuno on nähtävästi ajatellut kai. Kyllä. Ja hovimestari. Mikäs se tämä on? No, hovimestari tieteskin. Kyllä, hovimestari. Ja tässä olisi vähän samppaniaa, että ollaanpa hyviä ja otetaan siitä. Aiku hurmaava ystävällistä hovimestarita tarjollut ja kaikkea. Mistä sinä, Uuno, olet champagnea saanut? Minä, johtaja Uuno Turhapuro, en siis puutu tommosiin yksityiskohtiin ollenkaan. Minä vaan sanon ammattitaitoiselle henkilökunnalle, että hommatkaa champagnea ja ne hommaa champagnea. Siis tämmöisen johtajan tehtäviin kuuluu lähinnä tämä skoolauspuoli niin kuin vieraiden kanssa. Niin, että oikein sydämellisesti tervetuloa. Tosiaan, kuten äsken tuossa niin sattumasti sanoin, niin skål ja tervetuloa. Kyllä tässä champagnea tarvitseekin. Muuten repee kaali. Ja saanko kuittauksen? Minkä kuittauksen? No kuittauksen. Katohan nyt on sillä lailla, että näissä paremmissa piireissä ei mitään makseta käteisellä, että nimi alle vaan, niin kyllä lasku sitten tulee aikanaan. Mitä? Maksaako tämäkin? Me miehethän nyt olemme semmoista porukkaa, että me motkotamme aina kaikesta, kun raha on vähänkin menossa. Mutta totuus on se, että kun vaimo on tyytyväinen, niin kyllä mieskin viihtyy. Juuri niin. Juuri oli tämäkin taas kotiin tulo. Ja hiljaa siellä takarivissä. Ja anteeksi kovasti vaimoni puolesta. Meillä käy niin harvoin tämmöisiä varakkaampia ihmisiä, että vaimo ei oikein tiedä, miten palvelu pitää pelata siis niin kuin näissä piireissä. Justiinsa. Ja ennen kuin siirrymme tänne peremmällä, niin tämä kuittaus pitäisi saada. Siinä on se. Jaa, saan ehdottaa, että herrasväki siirtyisi istumaan. Hovimestari näyttää jokaiselle hänelle määrätyn paikan. Olkaa hyvä, hovimestari. Kiitos. Cornium secalius bollus. Ei en minäkään tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta joku hyvin henotautisen kyllä pitää olla.
koska on niin rikas mies. Niin. Niin totta kai tietysti se voi tarkoittaa jotain munuaisissa on vikaa tai sitten se voi olla ihan selvä pelkkä umpisuoli. Niin. No niin, siitä vaan kiireesti valitsemaan. Että mikäs tämä on? Se on ruokalista eli menu. Koska kysymyksessä on näinkin merkittävä juhlatilaisuus, niin sitä varten on rakennettu ihan oma ruokalista. Eli Vuoristoneuvos Tuuran tervetuliaisjuhlien menu. Ja mitä onkaan sisäsivulla? Täytellinen alakartta. Jospa Vuoristoneuvos Tuura lukisi sen itse ääneen, niin samalla keittiöhenkilökuntakin kuulee sen ja pystyy ryhtymään asian vaatimiin toimenpiteisiin. Ai että keittiöhenkilökunta. Kutsutko sinä minua keittiöhenkilökunnaksi? No niin. Eikö sä ole pelkästään tyytyväinen tämmöisestä tunnustuksesta? Ai tunnustuksesta? No tunnustuksesta. Kaipa sinä nyt sen tiedät, että suuri osa ihmistä on semmosia tumpeloita, että ne ei pysty tekemään yhtään mitään. Tai korkeintaan yhtä asiaa ja senkin huonosti. Vai niin? Niin. Hyvä, että ymmärsit. Oikein hyvä. No niin, jospa Vuoristoneuvos Tuura lukisi tämän ruokalista ääneen ja niin kuin ympärillä oleva kiinnostunut yleisö huomaa, on tämän ruokalistan suunnitteluun, painotyöhön ja layouttiin nähty paljon vaivaa ja huolta. Jaa, saanko siis pyytää lukemaan ruokalista? Siis näin kauan minä olen istunut suu kiinni ja kuunnellut. Minä olen nimittäin pelännyt, jos minä vähänkään raotan suuta, niin sieltä rupeaa tulemaan suoraa huutoa. Jos se huuto rupeaa tulemaan, niin sitä ei pysäytä mikään. Nyt turhaa hermostu, Hugo. Kun Uno on nähnyt noin suuren vaivan. Pelkästään sinun tervetuliaisjuhlia varten on painattanut noin hienon ruokalistan. Ihan sinun kunniakses. Niin, Esokko, totta kai sinä luet sen. No luen. Jos vaan ilma riittää. Kiva. Alkupalat, sammen kaviaaria, sipulirenkaassa, riisipetillä, karpalohyytelön ja vasanin maksan kerran. Tai toinen alkuruokavaihtoehto on lihasoppa. Ruksatkaa haluamanne vaihtoehto. Yhy. Mitä yhy? No minä vaan hiljaa mielessäni ruksasin haluamani vaihtoehto. Pääruoka on Tornado, joka on päätä Veldan, mutta sisältä medium. Tornado on koko joko 100 grammaa tai 400 grammaa. Ruksatkaa haluamanne vaihtoehto. Sama täällä. Minä ruksaan saman kuin Unokin. No niin. Ja koska Kaavikin on lopettanut tippumisen äänestä päätellen, niin ehdottaisin, että me herrat siirtyisimme tuonne nahkatuoleihin otottelemaan juhla-ateriaa kahvikupposten kerran. No niin. No. Sinne nahkatuoleihin. No niin, ja nyt kun on niin mukavasti Tappiukko on tuonut tänne telkkarin, niin mitäs jos vähän katteltais TVtä tässä kahvikuppeja hörppiessä ja juhla-ateriaa ototellessa? Televisio on rikki. Ei kai. No on, ja pysyy. Muuttomiehet särkisen. Vai niin? No eipä hätää. Mitäs jos hovimestari ystävällisesti johtattelisi Vuoristoneuvos Tuura vaikka tolle tuolille, niin minäkin pasen rekvisiita. Joo, kyllä se sopii. Hyvä. Jos Vuoristoneuvos Tuura on hyvä, istuu tänne. Terve, Höyry, terve. Olipa hyvä, että pääsit tulemaan. No totta kai mä tulin. Mulla on pikku ongelma. No mikä nyt on hätä? Kato, nyt on semmoinen ongelma, että pitäisi saada selostus semmoiseen TV-ohjelmaan, että niin kuin 50 hiteet tulee Salpausselällä maaliin ja Suomi saa kaksoisvoito. No tähän se sellainen käy, kun nehän kaikki keskeytti. Niin, mutta Suomi on tehnyt protesti. Ja jos se protesti menee läpi, niin Suomi saa kaksoisvoito. Minkä ihmeen protesti? No, eikö sä kuullut, kato, kun se piti olla siis 50 kilometriä se hiihto. Mutta nyt tarkistusmittauksessa kävikin ilmi, että matka oli 50 kilometriä ja 8 metriä päälle. Ja suomalaiset jaksoi hiihtää vaan sen 50 kilometriä, eikä enää sitä 8 metriä. Suomalaiset pyörtyi kaikki 8 metriä ennen maaliin. Ja kato, se johtui siitä, että kunto oli niin tarkkaan laskettu ja mitotettu. En mä kyllä tämmöisestä protestista ole kuullut mitään. Joo, kyllä semmonen on. Ja nyt ongelma on se, että pitäisi saada selostus semmoiseen TV-ohjelmaan, missä suomalaiset saa niinku kaksoisvoitoja voittaa.
Hyvä. Jos homma on näin, niin se tehdään. Totta kai. Unta putkeen. No hyvä. Olen sulla mankkanauri mukana. Totta kai. Ei kun hommi. Pasila, koodi 123. Kuuluuko? Hyvät TV-katsojat. Täällä Eurosport, Salpaus Selkä. Parasta aikaa täällä on menossa 50 kilometrin hiihto ja suomalaiset ovat hiihtäneet suorastaan loistavasti. Jari Isometsä ja Mika Myllylä ovat ylivoimaisessa johdossa. Paras norjalainen on jäänyt jo 2 minuuttia ja Myllylä ja Isometsä lähestyvät nyt hevosen kengän jyrkkää kaaretta. Aivan näillä sekunneilla he pujahtavat näkyviin tuolta metsän siimeksestä ja sitten he joutuvat tekemään tiukan käännöksen vasemmalla. Ja sieltä he tulevat. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Mitä? Nyt he kääntyvät väärään suuntaan. Hei, takaisin! Kääntykää takaisin! Väärä suunta! Kuuletteko? Voi mikä sotku tästä nyt tuli. Ettei vaan nyt Suomen voitto luiskahda käsistä. No onneksi he kuulivat ja alkavat kääntyä. Voi millaista kompuria. Koittakaa nyt selvitä. Pankaa vauhtia. Norjalainen lähestyy koko ajan. Kyllä on hankala kapea paikka. No niin. Hyvä Suomi, hyvä Suomi. Mika Myllylä ja Jari Isometsä saavat nyt suksensa käännettyä ja he lähtevät hiihtämään kohti maaliviivaa. Mitä? Nyt he kaatuvat molemmat. Maaliin on matka enää 8 metriä ja nyt he kaatuvat molemmat. Ja näyttää siltä, että he eivät jaksa enää jatkaa hiihtämistä. He näyttävät aivan kuoleman väsyneille. Niinpä niin. He pyörtyivät molemmat. He pyörtyivät väsymyksestä. Tähänkö tyrehtyy Suomen kaksoisvoitto? Ei sittenkään, hyvät katsojat, ei sittenkään. Suomi teki protestin. Matka oli 8 metriä liian pitkä. He pyörtyivät juuri maalilinjalle ja Suomi sai kaksoisvoiton. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! No niin, Appiukko. Mitäs pitit Eurosportista? Oli se kerta kaikkiaan jännä juttu, oli tosiaan. Eikö se ollutkin vaan? Saiko Suomi tosiaankin kaksosvoiton? No sai. Eikö se kuuluko Höyryhäyrinen selosti sen? Kuulin. En kas millään uskon. Mutta kun se Höyryhäyrinen on niin hyvä selostaja, niin tottahan se täytyy olla. Missäs naisväki on? No ne meni iltapäivälevolla jo ajat sitten. Mitä? Iltapäivälevo? Mitä tämä tämmönen on? Siis keittiöhenkilökunta karkaa kesken päivä. Missä juhlaateria on? Ne sanoi, että ei heillä ole sellaisia ruokia, mitä siinä ruokalistassa oli. Ja vaikka olisikin, niin ei he niitä tee. Karveita. Tämä on ennen kuulumatonta. Niin. On kuulemma oikein hyvissä voimissa ja silmissä on ihan ymmärtävä ilme. Niin. Että eiköhän me saada se palaveri aikaiseksi. Voi kiitoksia, herra pääministeri. Kiitoksia. Mä soittelen heti, kun mä tiedän tästä asiasta jotain lisää. Kiitos kuulemiin. Mitäs siinä näiden juhlien ohjelmakartassa taas sanottiinkaan? Hetkinen. Siis, täällä sanotaan, että seuraavana on gala-ilta. Joo, herra Jumala, kellohan on jo todella niin paljon, että nyt on päiväjuhlien aika loppu ja nyt alkaa gaala-ilta. Mikä ihmeen gala-ilta? No semmonen gaala-ilta, jossa käy vaan parempaa väkeä. Köyhät ei pääse edes eteiseen norkoilemaan. Ei. Ja kannattaa ottaa huomioon, että gaala-illassahan naisilla on siis iltapuku ja miehet on frakki päällä. Ai kun ihanaa, mulla onkin uusi iltapuku. Ai mutta nyt täytyy kyllä päästä kampaajalle. Vai kampaajalle? Niin. Siis oletteko te ihan täysiä sekopolleja? Ja saanen huomauttaa tässä vaiheessa, että herrathan kantavat frakin rintapielessä kaikki kunniamerkkinsä. Että kunniamerkit? Niin, tietysti. Siis kaikki kunniamerkit. Ne sodassa saanutkin. No ohjelman mukaan vain sodassa saanut. Niitähän on nykyään niin harvoilla. No hyvä. Nykyään kyllä niin harmittavan harvoin niitä semmoisia juhlia, missä voi vetää sitä isot kunniamerkit rintapieleen. Ne sodassa saadut. No niin, nehän on kaikkein arvokkaimpia. No on. No niin naiset, nyt alkaa gaala-ilta. Ja pyytäisin yleisöä pukeutumaan juhlapukuisin. Anna mun kaikki kestää. Sinne vaan. Vuoristoneuvos Tuura, yksi pikku asia meinasi unohtua. Niin mikä? No, tämä näin. Illan pääsylippu. 100 markkaa. Asu, frakki ja iltapuku. Vain sotaajan isot kunniamerkit hyväksytään. Onpa tosiaan komea piletti.
Onko tosiaankin niin, että vaan sota-ajan kunniamerkit hyväksytään? No nimenomaan ne. Vain niillä on arvoa. No ilman muuta. No niin. Tuossa on 300 kuule. Minä maksan koko porukan. No. Mikäs huuto tuo oli? Ei oo vaikea arvata. Uuno se meni innoissaan ulos huutamaan, kun sai sinulta ääliöltä retkutettua 300. Täytyy sanoa, että nämä juhlat on mennyt ihan budjetin mukaisesti. No niin on. Enpä olisi ikinä uskonut. Juh. Hehe, kukas nyt on tulossa? Avaa sinä. No joo. Jaha. Jaha. Päivää. Päivää. Minä tulin tapaamaan sitä hullua. Anteeksi, ketä? Sitä hullua. Että mahtaako kenties olla tavattavissa? Ai jaha, nyt minä ymmärsin. Uno, sua kysytään. Minä tulen Jaakko. Minä olen poliisilaitoksen psykiatri Kielo Nuppu. Päivää. No päivää. Niin, ja tämä kyseinen hullu pääsi kotihoitoon ihan sillä perusteella, että poliisilaitoksen psykiatri käy häntä joka päivä katsomassa ja hoitamassa, ja siksi minä olen nyt sitten täällä. Ai jaha, no nyt minä ymmärrän. Poja hemmetti. Sinne tuli joku psykiatri hoitamaan jotakin hullua ja minä sanoin, että sinä olet paikalla. Teinköhän mä nyt oikein? Mitä? Eihän minä mikään hullu ole, vaan tuo Tuura on. Ne sanoo poliisilaitoksella, että se on ihan sekapolla ja se tarvitsee hoitoa. Ahaa. No, ei se mitään. Minä käyn korjaamassa virheen ja noutan itse hullun paikalle. Päivää. Se psykiatri, kun tuli hullua hoitama. Kyllä, minä olen. Hetkinen. Päivää, neiti. Olettehan te, neiti? Olen. Ihanaa, hurmaavaa. Ja tehän olette tätä hullua tulossa hoitamaan, niinkö? Kyllä. No Päivää, minä olen se hullu Päivää. No mutta juurihan minä kuulin, että teidän nimenne on Uuno. Ja tämä sekapuoluhan on papereiden mukaan nimetään Hugo Tuura. Minua vaan leikkisesti kutsutaan Uunoksi, kun meikäläisellä kaalissa heittää aika pahasti, että sen Uunomaksi ei juuri voi tulla, mutta toisaalta ja pohjimmiltaan minä olen hyvin tämmöinen romanttinen tyyppi. Minua kutsutaan yleisesti Liisakatun Eros Lynniksi ja sen tulette näkemään ja toivottavasti me tapaamme hyvin usein. No sehän riippuu ihan siitä, kuinka nopeasti te paranette. Minä lupaan, että tauti istuu hyvin syvässä. Ja. Saanko mahdollisesti siitä tämän konepistoli tänne arkun päälle? Siellä kotelossa on kylläkin viulu. Minä harrastan viulunsoittaja ja menen tänään vielä viulutunnille. Hurmaavaa, ihanaa. Ajatelkaa, kun minäkin olen musiikkimiehiä. Todellakin. Meillähän alkaa heti löytyä yhteisiä tämmöisiä harrastuksia. Se on erittäin tärkeää niin kuin tämmöistä mahdollista yhteistä elämänpolkua ajatellen. Ja saanko pyytää Nehtoa siirtymään tänne peremmälle?
Ensinnäkään minä en ole mikään pelkkä neito, vaan psykiatrikielonuppu. Ihanaa, hurmaava. Saanko pyytää psykipatria siirtyä peremmälle? Psykiatria? Niin, semmonen. Jaa, saanenkin esitellä hovimestarini Sörselsen. Mehän tavattiinkin jo. Niin, tämä tohtori tuli hoitamaan minua. Ai, sinuako? Niin. Just, joo. Ymmärrän. Eihän tämä Uno ole ympäristölleen vaarallinen. Ei ollenkaan. No se on hyvä, sillä sitten hän voi edelleenkin olla kotihoidossa. Ei, mutta minä tarvitsen hoitoa kiihkeästi ja hirveästi. Eiköhän ruveta kuule heti ommii vaan, että saadaan naamalle edes jonkinlainen pieni järjen pilkahtus. Joo. Ja jos järki hetkenkin pilkahtaa naamalla, niin otetaan heti valokuva, että muistetaan miltä se näytti. Juu, no istukaapahan nyt tuohon jakkaralle, niin katsotaan. Katsotaan. Silmä on suuri ja kostea, eikö olekin? No on. Ja eikö siellä olekin sellainen kiihkeä ilme? No minä nyt lähinnä tässä katselen tuota silmän pohjaa. Hyvä. Siellä pohjalla sitä kiihkeyttä on vieläkin enemmän. Minä oikein tunnen, kun päässä humisee. No silmän pohja paljastaa monia eri tautitiloja. Sieltä voi paljastaa myös neuroottisia häiriöitä. Sitä minä justi ole. Mahtottoman neuroottinen. No ei tässä nyt äkkipäätään oikein mitään vikaa näy. Täytyy näkyä, kun tältäkin puolelta silmää näkyy. Sitä pitää vaan katsoa lähempää. No, vaikka kuinka katsoo, niin kyllä se terveeltä näyttää. Ei. Kun minusta tuntuu, että minulla on semmoisia neuroottisia patteja vähän siellä sun täällä. Ja kun ne on silleen taitavasti ihon alla piilossa, niin niitä ei pääse tutkimaan muuten kuin justiin kopeloimalla ja puristamalla. Joo, mulla on kans semmosia patteja siellä sun täällä. Eikös niitä vois kopeloida saman tien siitä? Poju! Siis tämä tutkimus ei ole ollenkaan tarkoitettu viisaalle. Olen aikaisemminkin yrittänyt pyrkiä meikäläiseen apajille. Ai mille apajille? No kerrankin, kun me makoiltiin uimarannalla, niin siitä meni yksi erittäin hyvännäköinen nainen ohi. Niin tää Sörssössä lähti juoksemaan sen perään, vaikka minä olin nähnyt sen ensin. Mä en vaan pysynyt perässä, kun mä olen pikkusen tuhtissa kunnossa. Joo, Uuno puhuu täyttä soopaa. Minä näin sen ensiksi. Uuno vaan harmittaa, kun se ei jaksanut juosta perässä. Onko teillä siis huono kunto? On. Kunto on siis tosi surkea, aivan tosi surkea. Tai tarkoitan, että siis kunto on tosi surkea tälleen niin kuin pystyasennossa, mutta vaaka-asennossa kunto on tosi mahtavaa. No minä melkein arvasin, että teillä on huono kunto. Niin, ja mulla on semmonen ongelma, että mulla on noita makuuhaavoja. Vetele sinä vaan maalariteippiä, kun ole makuuhaavoinnes. Niin minäkin teen. Kyllä ne sillä kasassa pysyy. Jospa minä nyt sitten päätän, että ketä tässä hoidetaan ja millä tavalla. Niin. Ja aluksi teidän kunto pitää kyllä nyt saada nousemaan. Jospa minä laatisin teille semmoisen helpon kotijumppaohjelman, jota te sitten teette päivittäin. Joo, minä suorastaan rakastan jumppaamista. No, jospa minä vaihdan jumppapuvun päälle tuolla, niin päästään tutkimaan tätä ohjelmista. Tekin voisitte vaihtaa jotain kevyempää päälle. Ei, kun otan tämän perperin pois päältä, niin mulla on tää paita tämmönen hyvin ilmava. Tää on semmoista niin sanottua henkittävää mallia. Ja voin sanoa, että pienessäkin ylämäessä se suorastaan huohottaa. Enpä se ole ennen nähnytkään tuommoista tohtoria. En minäkään. Ja ajattelipa minkälaista on psykiatrin työ. No, päivisin psykiatri hoitaa hulluja, mutta sitten pitkän työpäivän päätyttyä, kun hän tulee kotiin, niin ei tarvitsekaan ottaa töitä kotiin mukaan, kun siellä on oma hullu. Minä, jota voi hoitaa ja hoivata. Niin. Ja sillä tavalla ammattitaito säilyy paremmin, kun on kotona oma harjoituskappale, millä reenata. Niin. Mikä sillä nyt tuli? Hei! Mikä teille tuli? Ei saa ilma. Nyt tarvitaan suusta suuhun menetelmän nopeasti. Onko olo niin paha? On rakas, nopeasti. Minä olen käynyt hengenpelastuskurssin. Minä osaan antaa suusta suuhun menetelmän tekoihin. Kuusee, sör. No sepäs oli nopea paraneminen. No se on usein niin, että väärä hoitaja hoitaa paremmin kuin oikea hoitaja. No sun ei kysytty yhtään mitään. No kuule, nyt kun kunto on noin hyvä, niin eiköhän ruveta voimistelemaan. Totta kai. Niin. Totta kai. Sitten seuraatte vaan perässä. Joo. Ja aluksi polvet koukkuun. Joo. Juu, ja sitten nostetaan käsi ylös ja ylös. Vielä 2 kertaa. No ja kerran vielä. No ja sitten polvet. Oikee, vasen.
Oikein. Ja vatsa sisään. Se on sisällä. Ja jalat taakse. Vasen, oikein, vasen. Sitten tehdään kyykkyjä. Joo, no niin. tehdään kyykkyjä. Oikein pitkälle. Just noin. Vielä yksi. No niin, ja sitten venytetään lopuksi. Oikein pitkälle. Ja vielä toinen puoli. Joo. Hyvä. Ja näitä kun teette nyt sitten joka päivä, niin kyllä siinä kunto nousee. Kerta kaikkia vuoden varmasti, mutta kaikkein pahin ongelma minulla on se, että minä pelkään pimeitä ihan hirveästi. Pelkäätte pimeitä. Pelkää, se on aivan kamalata. Minä näytän, hetkinen. Niin, tohtori, tänne minä näytän. Näin. Nyt pannaan tämä tästä, tämä piltti. Kauheeta, kun minua pelottaa. Mitäs hemmettiä täällä tapahtuu? Mitäkö? Nyt se vasta myrkyn lykkäs. Nythän on niin, että tästä me valmistautumme taikuusesitykseen. Ahaa. Hänkö on siis avustaja? Just se. Semmonen hän on. Vai avustaja? Joo. Hyvää päivää, neiti. Hauska tutustua. Nythän on niin, että taikuusesitys alkaa ihan tuossa tuokiossa, että pyytäisi yleisöä istumaan tuoleille. Me menemme vähän valmistautumaan. Pieni hetki, aivan pienoinen hetki. Nythän on niin, että nämä ihmiset ei tiedä, että minä olen sekapolla. Eikä viititä kertoa, että neito on se tohtori, joka minua hoitaa. Kun minä en halua, että minun hulluus leviää kaikkien tietoon. Ja kun meillä nyt sattuu olemaan täällä juhlat, niin olisiko mitenkään mahdollista, että neito soittaisi vaikka vähän viulua. Niin minä voin sanoa, että neito on täällä niinku esiintymässä. Joo, hyvä on, tehdään niin. Tehdään niin. Jospa neito ottaisi vaikka viulu esiin, niin minä käyn kuuluttamassa meidät sisään. Joo, hyvä. Kuten ehkä äsken niin sattuvasti unohtin mainita, niin minullahan on loistava tulevaisuus kapellimestarina. Ja saanko pyytää orkesterini sisään? Tervetuloa! Ja hetkinen. Katsopa vaimo. Mikäs se tämä on? Se on tahtipuikko. Just. Ja kun työnnät sen korvasta sisään, niin se tulee toisesta ulos ilman minkäänlaista estettä. Ja se tahtipuikko ei edes kostu. Ei kostu varmasti, ei. Ja tämä kipale, joka me nyt sitten esitämme, se on tempoltaan Adagio molto quique. Ja sen on säveltänyt Louis Puccherini ja se on nimeltänsä Pikku Menuetti.
Anteeksi, nyt minun on ihan pakko lähteä. Ei missään tapauksessa vielä. Minä haluan kuulla viulusoittoa flyygelisäästykselle. Uuno, mene ostamaan tänne flyygeli ja osta niin iso kun on vaan myytävissä ja kontrapassa ja urut varmuuden vuoksi. Ja nyt minä maksan, nyt ei pihistä. Ollaan menossa jo. Anteeksi, mutta minulla on todella kiire. Ei se mitenkään sovi, kun tänne tulee urut ja kontrapassoja ja flyygeli ja sillä lailla. Ja minä hankin soittajat. No palataan asiaan myöhemmin. Mutta minun on pakko mennä. Näkemiin. Näkemiin. No niin. Nyt meillä on hommattuna sitten urut, flyygeli ja kontrapassi. Niin, ja nyt on varmaan Tuura tyytyväinen soittimien laatuun. Mutta enpä ole ikinä nähnyt noin kalliita urkuja. No ne olikin tuomiokirkon uudet urut. No mitenhän ne meille tuomiokirkon urut myy? No eikö se kuulu? Se kauppias sanoi, että nämä on tilattu niinku tuomiokirkkoon varten, mutta että jos te nyt välttämättä tahtotte ne ostaa, niin hän tilaa sitten tuomiokirkkoon varten uudet urut. Niin, ja sinä sitten ostitte. En minä ostanut, kun sinä ostit. Miten minä? No sinähän sanoit sille kauppialle, että totta kai. No ei, kun minähän sanoin vaan, että totta kai ne tilaa uudet, jos me ne ostetaan. Eihän minä ollut niitä edes ostamassa. Voi Jukra, nyt tästä tuli kauheen väärin käsitys. Ja nyt täytyy perua koko kauppa. No ei sitä ilkeä enää peru. Ei ilkeä. Ja sitä paitsi Tuurahan sanoi, että nyt ei pihistellä. No niinpä sanoo. Mutta eihän sinne asuntoon sovi muuta kuin ne urut. No sehän on enempi niinku maksajaongelma. Meitähän käskettiin vaan ostamaan. No niinpä se onkin. Sinä se osaat Uuno suhtautua tähän elämään niin valoisasti. Niin osaa. Tähän luonteeni valosaan piirteeseen on tää toistaiseksi ensimmäinen vaimoni justiin täysin hurmaantunut. No sitä ei kyllä paljon huomaa. Vai niin, eikö huomaa? Minun mielestäni se tämä tyytyväisyys loistaa hänen kasvoltaan siis ihan kaiken aikaa. Päivää. Päivää. Asuukos täällä vuoristoneuvos Tuura? Kyllä asuu. Isä, tule tänne. No, Päivää. mitä nyt? Päivä. Valis teille tuolla tavaraa. Siis tavaraa? Niin. Eihän teillä mitään tavaraa. No ei ne nyt ihan käsiin mahdu, mutta ulkona on 2 täyttä rekkakuormaa. Että 2 täyttä rekkakuormaa. Kyllä. Siis mitä tavaraa? No, siinä on lähetyslista. Ensinnäkin on flyygeli, kontrapassa ja se mikä tässä nyt eniten tilaa vie, niin on Vaasan uuden tuomiokirkon urut. Mutta eihän tämä mikään Vaasan tuomiokirkko ole. No ei oo niin, mutta ei ne ole ne urutkaan enää Vaasan tuomiokirkon, vaan ne on teitä. Te olette tilannut sellaista. En varmasti ole tilannut. Niin, sellaista se on. Shoppailu. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille mukamas kävelemään ja katselemaan vaan näyteikkunoita, mutta sitten tuleekin mentyä kauppaa ja hankittua sellaista, mitä ei edes tarvitse. Semmoista se shoppailu on. Teillekin kävi varmasti ihan samalla lailla. Lähdettiin vaan kaupungille vähän niin kuin vaan shoppailemaan, mutta sitten tulikin hankittua Vaasan tuomiokirkon urut. Ja nyt keljuttaa vai? Kyllä varmasti keljuttaa. Ensinnäkään, kun minä en ole tilannut urkuja. No just! Noin se mullekin aina käy. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille kävelemään ja sitten tulee kuitenkin mentyä kauppaan ja hankittua sellaista tavaraa, mitä ei edes tiedä hankkinansa ennen kuin tavara tulee kotiin. Noin se käy just tolla lailla. Täytyy sanoa, että te olette kyllä nyt tehnyt shoppailun maailmanennätyksen. Vaasan tuomiokirkon urut eikä edes tiedä tilanneensa. Tämä ei ole kuulkaa mikään naurun asia. No ei varmasti ole, varsinkin kun se tilauksen hinta on 760 000. Kyllä on hirveetä. Tämä on ihan käsittämätöntä. Sinä poikasi ostat siinä 760 000 urut, siitä vaan. En minä mitään siitä vaan niitä ostanut. Sitä paitsi Uunohan ne urut osti. Niin, kun sinä käskit. Sanoit, että osta urut, ei ole rahasta kiinni. Niin. Minä sanon vaan, että sitä ne naiset teettää. Mitkä naiset? Minulle vaan tuli yhtäkkiä niin valtava halu kuulla viulumusiikkia urkujen säestyksellä.
Ja sitä paitsi, kuten sinä niin sattuvasti äsken sanoit, että onneksi tuli nuorena pihistettyä sen verran, että nyt on varaa ostaa urut, jos sattuu mieli tekemään. Sä oot kohta parempi selittäjä kuin Uuno. No on tässä ainakin se hauska puoli, että mahtaa ne siellä yhtiön pääkonttorissa hämmästellä, kun miehet rupeaa kantamaan urkuja sisään. No kyllä varmasti. Minun täytyy kyllä sanoa, että yksi hämmästyminen on tosi pieni ilo näin suurta rahasummaa vastaan. Ja toinen ilo on se, että ei ole semmosia urkuja muilla. Minun firma on takulla ainoa maailmassa, missä yhtiön pääkonttori aulassa seistä jököttää Vaasan tuomiokirkon uru. Varmasti kuule on ainoa ja ainoaksi muuten jää. Ja ajatelkaa, miten mahtavat äänet semmoisessa 10 metriä korkeassa urkupillessä on. Niillä kun täysillä töräyttää, niin ei sen kummempia radiomainontoja tarvita. Ja koko Helsinki kuulee, että vuoristoneuvos Tuuran firmassa soitetaan urkuja. Ja kun aukaistaan ikkunat kaikki auki, niin kuuluu Kehä Kolmoselle. Kyllä minun täytyy sanoa, että komissaario Hurjanpää oli oikeassa. Isä on siis täys sekapolla. Niidenhän piti lähettää sieltä poliisilaitokselta psykiatri päivittäin antamaan kotihoitoa. Mutta missä se oikein viipyy? Ei ole missään näkynyt. Psykiatri kiellon uppo. No mitä kuuluu? No suoraan sanoen ei kyllä mitään erityisen hyvää. Kuinka niin? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle. Että kuinka? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle ja mitä pikemmin sen parempi. Kuulkaa nyt minä en ymmärrä ollenkaan. Istukaa, olkaa hyvä. Kiitos. Tehän olette itse psykiatri. Kyllä, mutta kyllä se näköjään psykiatrin omakin pää voi ruveta pehmenemään. Silloin on päästävä hoitoon. Alkaa niin kuin kupolissa heittää. Niin. No mistähän semmoinen saattaa johtua? No siihen on ihan selvä syy. Minä kävin juuri ensimmäistä kertaa kotikäynnillä sen Hugo Tuuran luona. No niin, selvä. Nyt minä ymmärrän kaiken. Se ongelma sen Tuuran kanssa on siinä, että hän periaatteessa puhuu ihan järkeviä. Mutta kuitenkaan sen jutuissa ei ole yhtään mitään järkeä. Niin. No sehän se just meinaa sekoittaa omankin pään. Hurjanpää. Hyvää päivää, rouva Tuura. No, onko kaikki hyvin vai onko ilmaantunut uusia ongelmia? No niin, ne ongelmat olisi menneet. Päinvastoin pahenee vaan. No yleensähän jo psykiatrin ensimmäinen käynti auttaa jonkin verran. No kyllä varmasti auttaisi, mutta kun semmoista psykiatria ei ole täällä näkynyt. Älkääpäs nyt, hyvä rouva. Hänhän tuli juuri sieltä. Hetkinen. Sanokaa, että soitatte kohta ja pankaa luuri kiinni. Sopiiko, että minä soitan hetken kuluttua? Kiitos. Niin, mitä? No täytyy selittää. Siis ne ei todellakaan tienneet, että minä olen psykiatri. Ja kun se hullu kielsi kertomasta, jotta ne muut ei tietäisi, että hän on hullu. No mutta eihän se ole mahdollista. Hänen vaimonsa soitti juuri ja sanoi, että mies tulee hetki hetkeltä yhä hullummaksi ja hullummaksi. Miten se on mahdollista? Nyt tässä täytyy olla jokin sekaannus. Hetkinen. Tapasitteko te siellä tämän miehen? Tapasin. No ei tässä sitten ole mitään sekaannusta. No siis minä tapasin tuon miehen, mutta ei hän ole se hullu, vaan se toinen. Mikä toinen? No se, jota sanotaan leikkisesti Uunoksi, kun hän on niin Uuno. No nythän tämä meni ihan läskiksi. Tämä mies tässä kuvassa on nimenomaan se hullu. Ja hänen nimensä on vuoristoneuvos Hugo Tuura. Jaha. Se Uuno siis sahasi minua silmään. Hän siis vaan näytteli hullu. No, kukapa ei näyttelisi vaikka kuinka sekapäistä, kun psykiatri on tuon näköinen. Tämähän kyllä kostetaan sille Uunolle. Soittakaa heti sille rouva Tuuralle ja sanokaa seuraavaa. Rouva Tuura puhelimessa. Niin? Niin? Vai sillä tavalla, jaaha. No enpä olis uskonut. No tehdäänpä sillä lailla. Joo, kiitos. Uuno!
Niin? Tänne tulee joku psykiatri sinua hoitamaan. Ihanaa. Ihanaa, meidän kiihkeen suhteen on paljastunut. No niin on. Ja se psykiatri sanoi, että hän vie sinut kotiinsa, kotihoitoon. Ihanaa, ihanaa! Suolemmin, kun järjetönä oisin, on sulla paljon fyrkkaa. Mä olen ain peaa. Suolemmin, kun järjetönä oisin, on sulla paljon... Ei voi mitään, rakkaat ystävät ja ensimmäinen vaimoni. Tämmönen se on hullun kohtalo. Hoitoon pitää päästä. Tuleeko se ihan heti? No ihan heti. Rakasta, ei rakasta. Tullaan, rakas, täältä tullaan. Rakas. Hyvää päivää. Päivää. Kukas täällä on Uuno Turhapuro? Minä? Miten niin? Ja, hauska tutustua. Minä olen poliisin psykiatri. Ette ole, se on ihan toisen näköinen. No meitä psykiatreja on useampia. Minä olen Niilo Nirvana, hoito alkaa nyt heti. Ei varmaan alaa! Kyllä alkaa. Teidät viedään poliisilaitokselle, sitten otetaan housut pois, annetaan peräruiske, sen jälkeen puristellaan ohimoita ja sitten annetaan vähän sähkösokkia. Ei tässä on nyt kauhean väärinkäs. No niin, ei minä se hullu on, vaan tuolla. Niin, kaikki sanoo, että toiset on hulluja. No niin, nyt mennään. Apua! Vaimo! Apua! Minä olen Euroopan viisain mies! Apua! Vaimo! No, mitä sä teit sille Turhapurolle? Mitä? Tunnustiko jo pelkällä peräruiskeella vai? Ai, piti antaa vähän sähkösokkihoitoa lisäksi. Ja sitten tunnusti olevansa viisas. Hienoa, paljonhan niistä vitsaillaan näistä viisaan papereista, mutta nyt meillä on Suomessa ainakin yksi mies, jolla on taatusti viisaan paperit, tämä Turhapuro. Kiitos hyvä ystäväni, että pääsit tulemaan kun soitit. Kaikki on menetetty. Niin no, kaikki on menetetty. Mitä? Mikä sinun naamassa on? No merkit siitä, että kaikki on menetetty. Mitkä kaikki? No rahat, mitkä saatiin pääsylipuilla. Mitä? Kuka ne vei? Molemmat akat hyppäs minun kimppuun ja vei rahat. Ja minä taistelin vastaan kuin leijona, mutta niitä oli 2 ja toinen päin yllättää vielä takapäin. Ja nyt ei ole penniäkään. No sekin vielä. Tämä on ehkä elämäni murheellisin päivä. Sama täällä. Elä sinä puhu soopaan. Sinä menetit vaan meitä rahat. Mutta minä menetin ehkä elämäni suurimman rakkautta. No kuka sen vei? No minä olen viisas mies. Katso, ne sanoo poliisilaitoksella, että minä olen nyt ainoa mies Suomessa, jolla viisaan paperi. Minä menetin ehkä loppuelämäkseni sen psykipatrin. Miten niin menetit? No eihän sä nyt tajuu. Psykipatrit hoitaa vaan hulluja. Meitä viisaita ei hoita kukaan. Meitä viisaat on jätetty ihan heitteelle tässä kylmässä maailmassa. Me ei saata muuta kuin peräruiskeita ja sähkösokkeja. No eihän tässä nyt on vielä kaikki menetetty. Miten niin? No eihän nää mitkään kestoviisaa paperit on. Ainahan sitä voi pollaseota, vaikka olisi minkälaiset paperit. Tuotapa en tullut ajatelleeksi. Kiitos hyvä ystäväni. Ehkä mä pelastit tulevaisuuteni sen ihanan naisen kanssa. No niin, ja sitten aluksi polvet koukkuun. Ja kädet ylös. Noin. Vielä pidemmälle ylös kädet. Metin ojasta allikkoon. No niin, mentiin ja vähemmän kerran.
Mistä minä tiesin, että se viulun soittaja oli joku psykiatri? Tää on nyt ihan pyörällä. Jos se tuolla lailla hyppii, niin kohta se kyllä tarvitsee nitroja. Onneksi Uunolle sentään saatiin miespsykiatri. Loppu se vouhotus. Miten niin onneksi? Eihän Uno ole hullu, vaan isä on hullu. Ja isälle sitä miespsykiatria tarvitaan. Isä tulee aina hullummaksi ja hullummaksi tuon naispsykiatrin käsittelyssä. Kohta se on ihan täys torvi. Ja molemmat kädet samaan. Sisään. Minä oikein. Se on siellä. Se psykiatri. Mitä ihanaa. Rakkaimani on palannut luokseni. Elämäni on pelastettu. Rakas täältä tullaan oma uusi. Sei, Suuno, ei se ole sua varten siellä. Sei! Täältä minä tulen noin unelmieni kohti. Oma Uunosi on palannut. Nervit irti! Tämä homma ei ole ollenkaan viisata varten. Niin, ja valitettavasti. Tämä oikeastaan hauska kyllä, teillä on kuulemma viisaan paperit. Ja tämä minun hommani ei ole ollenkaan viisaita varten. Niin, se on hullujen voimistelua. Eikä tänne viisaita oteta, että niin mene sinä vaan tuonne täysviisatten sekaan. Äläkä tule tänne norkoilemaan niin. Sitä mä yritin sulle justiin sanoa, että täällä on toiset voimistelijat. Vai niin? Vai niin? Katso silmiini, oi unelmieni kohde. Katso syvälle silmiini. Eikö niissä ole semmoinen omituinen kiilto? Eikö niissä silmissä ole semmoinen omituinen hullun kiilto? Ilman hoitoa minä olen koko yhteiskunnalle vaarallinen. Et sinä ole vaarallinen millekään muulle kuin jääkaapille. No tätähän minä yritin justiin sanoa. Vaikka ihmisellä olisi viisaan paperit, niin sillä ei ole tässä yhteiskunnassa minkäänlaisia oikeuksia. Täällä pääsee pinnalle vaan kaikki hullut. Nyt Sir Svensson puhuu kyllä järkeä. Ja minäkin. Vaikka olen Suomen rikkaan mies, niin olen kuitenkin ihan täyskaheli. Ja jos kukaan ei usko, niin tulkoo me firmaa katsomaan Vaasan tuomiokirkon urkuja. Kellään viisaalla ei sellaisia ole. Ja niin kun saadaan koottua pystyyn, niin niillä soitetaan aamusta ilta ja täysillä. Mutta minähän ne urut ostin. No voikaan ne urut ostaa kukaan hyvänsä. Mutta sehän se vasta täyskaheli on, joka ne urut maksaa. Eikö niin, neito? Kyllä vuoristoneuvos totta puhuu. Ei kukaan viisas urkuja maksaisi. No niin. Tässä sitä taas meikäläinen meni ojasta allikkoon. Kun minä hulluttani menee ostamaan urut, niin eikö vaan joku toinen saa siitä kaiken hyötyn? Tuo Uno yrittää olla vaan siivellä niillä omilla onnettomilla typeryksillä. Kyllä tämä on kerta kaikkiaan niin ihmeellinen tilanne. Mitä hulluimmiksi niitä haukkuu, sitä iloisemmiksi ne tulee. Jaha, mites jos pidettäisiin voimistelussa pieni tauko ja otettaisiin sitä ohimohierontaa, kun se tuntuu tekevän niin kuin älykkäämmäksi. Ai se tuntuu auttavan vai? Joo!